Tervehdys, hän on suurleuka täällä ja Luukkoa 24, kapteeni joulukalenteri 2022 on nyt tullut tiensä päähän. Ja, tai ei ihan vielä, mutta tämän videon myötä avataan siis Luukkoa 22, jos vaan löydetään se jostain. Kovin on joului ja talvi sen näköistä tuolla pihalla, sellaisen sauna lämpiä. Ja Luukku 24 hän on tässä, sehän nyt on hienosti mikrokuvun alla ja yllättäen sieltä löytyy kaksi kappaletta graavilohileipiä. Tietysti itse graavatusta lohesta. Täytyy sanoa, että tässäkin joulukalenterissa on ollut paljon hienoa. Tästä luukusta ei tullut nyt hienoja sikaareita tai oluita tai paistomittaria tai mitään tämän kummallisempaa. Tämä nyt on vaan tarkoitus lähinnä se, että hyvä ruoka on kuitenkin tärkeää. Hyvä, kun saadaan syödä hyvää ruokaa. Siinä on muuten musta herukka mehu kylkeen. Ja tämän luukun vielä tärkeämpi sisältö on se ennen muuta, että onpahan ollut vuosi. On ollut taas melkoinen vuosi tämäkin mokoma. 2022 alkaa olla tapetoituna tässä. Ja vietellään tässä nyt vähän joulua pois alta ja katsotaan sitten miten se uusi vuosi siitä luirasee tänä vuonna. Varmaan ihan asiallisesti. Kiitos tosi paljon kaikille katselijoille. Tämä on ollut tosi erikoinen vuosi, mutta hyvin on selvitty. Hienosti on porukka ottanut viime vuodenvaihteen edesottamukset vastaan. Tosi asiallista settiä sen suhteen tullut. Tietysti nykyaikaiseen sosiaalisen median kulttuuriin kuuluu kaikennäköistä soraääntä. Joitain ihmisiä ahistaa todella paljon. Todella paljon ahistaa. Hieman käy heitä sääliksi, mutta kai täällä jokaiselle on sitten se oma paikka ja aika. Täytyy joidenkin olla sellaisia, mutta onneksi ne pääasiassa viihtyvät siellä omilla sivustoillansa sitten. Terveisiä kuitenkin heille myös. Ja erittäin hyvää joulua kaikille. Vielä ei toivotella uusia vuosia, koska sen aika kyllä tulee ihan kohta. Kiitos kaikille katselijoille ja kiva, kun olette ollut mukana seuraamassa tätä kanavaa ja tämän edesottamuksia ja joulukalenteria. Tämä vuosi on ollut joulukalenterin suhteen aivan mahtava, kun pieni joulukalenteri on ollut mukana ja siitäkin on nyt tälle päivälle tulossa vähän spesiaalimpaa jaksoa sitten. Se tulee ihan kohta, tai no tietysti tämä nyt on huono näin sanoa, koska nyt se on ajankohtaista, mutta jos Suomeen joku katsoo, niin se tulee ihan kohta, se on jo tullut. Mutta eipä mitään, minä alan syömään noita lohileipiä ja alan hiljalleen siitä sitten siirtymään joulun viettoon tuonne Mykkyrämajan puolelle. Ei täällä talossakaan olisi mitään vikaa sitä vietellä, mutta siellä on kiva lämmitellä saunaa, poltella joulun sikaari ja katsella miten se jouluaatto siinä etenee. Ja illalla kun toi toinen puolikas tulee töistä, niin sitten joulusaunaa. Kiitos kaikille, rauhallista joulua ja nähdään taas. Moi!